clock stop ticking forever ago. How long have I been up? I don't know. I can't get a grip that I can't let go. There wasn't anything to hold her to do. Why? Can't I see? Why? Can't I see the colors that you see? Please, Maybe please. you might be colorful and free. What the hell's going on? Can someone tell me please? Why I'm sitting faster than the jungle so TV? I'm black and white, no something isn't right. My enemy's invisible, I don't know how to fight. The trembling fear is more than I can take. When I'm on my gaze, tickle in the mirror, echo. Mitä ihmettä? Missä ihmeessä oikein olen? Juurihan minä olin siellä kahvilan luona. Niin, joku kahvila se oli. Minulla on aivan hirveä nälkä. Ja lähdin etsimään ruokaa. Sitten kuulin jotain todella kaunista laulua. Seurasin ääntä ja sen jälkeen olin putoamassa jotain kaninkoloa. Ja sitten minä olin täällä. No, nyt minä olen täällä, mutta miten minä oikein pääsen täältä pois? Miksi täällä on lattiassa ovi? No mutta kappas,
Tuollahan näyttäisi olevan melkoinen puutarha, mutta ovi on lukossa. Eikä mitenkään mahtuisi siitä tämän kokoisena. No, tässähän on juotavaa ja avain myös. Isä kyllä kielsi, etten saisi juoda mitään, mitä löydän pihalta, mutta hän myös sanoi, etten saisi nimetä käärmettäni Count Pearliksi. Ja sen niminen käärme nyt minulla sitten on. Toisaalta tässä ei ole myrkky tai ole pääkallon kuvaa missään, joten tämä on kai juontikelpoinen. En minä kylläkään osaa lukea ja kuvataidossakaan en ole niin hyvä, mutta kippis vain. Oho, nyt mahdun ovesta. Paitsi että avain jäi pöydälle. Voi, enkä mitenkään voi saada se tämän pituisena. Ei. Mitä minä teen? Ei. Kohane asustava ei ala itkemään tällaista asiasta. Kohane, ryhdistäydy. Muuten isä rupeaa taas huolestuttamaan, sitten hän on sellainen. Kohane, pikku mussu, hussu, pusukkani, kaikki on hyvin. Tuonko Pearlin halavan Kohane? Ja sitten minä olen sellainen. Isä rakas, voisitko olla hiljaa, kun täällä voi olla minun luvakkalaisiani, eikä minulla muutenkaan ole paljon koulussa kavereita. Ja sitten isäni on taas sellainen. Kohane, pikku mussu, hussu, pusi munkki, lidin paistamista kroisantani. Isin voi tulla kouluun kaveriksesi. Ja sitten minä olen taas sellainen. Isä, ei! Huh. No mutta kappas. Voi kuinka suuri keksi. Nam. Kai tämäkin on ihan syöntikelpoinen. Wow. Saattoi tulla kasvupyrähdys vain muutamassa sekunnissa. Nyt yletän avaimeen. Mutta voi pikkuiset jalkaparat. Kuka pukee teidät nyt kenkiin ja sukkiin? Ainakaan minä en siihen pysty. Olen aivan liian kaukana ajatellakseni teidän asioitanne. Teidän täytyy pärjätä nyt omin neuvoin. Toisaalta minun täytyy olla kiltti niille, tai ne eivät ehkä kävele sinne, minne haluan. Tästä edes annan niille uuden saavasparin joka joulu. Ne täytyy toimittaa postitse, mutta eikö lahjojen lähettäminen omille jaloille mahtaisi tuntua hassulta? Hetken nyt vain. Sitä juomaa taas jäädä. Jos juon sen, niin saatan mahtua ovesta. Puutarha. Täältä tullaan. Tokyo Funka is crazy town and Tokyo Funka never sleeps for night. Tokyo Funka is crazy town and Tokyo Funka never sleeps for night. Tokyo Funka is crazy town and Tokyo Funka never sleeps for night. Tokyo Funka is crazy town. からくり仕掛けの街に汚れた霞がかかるダムのする赤収支援をくゆらせて眼は映ろう上ってきバビロン弱き者バンド花街人町町さびれてそうだ賭博構想神谷焦燥しゃれてます真似をめこぼしようとスクランブルオーラ楽しみなオーライお前は一体この先どうしたいこのままじゃまるで生殺し状態どうせなら派手な夢に用じゃないかい好きを食ってく愛想こもごも酒を煽れば混沌ロマン直せ正せや乱れたこの世喧嘩上等ヒュイゴー夜桜が舞う女どもはめかす踊れやエビバディ赤い優か怪しく首筋は刀立つさえ男どもは叫ぶ歌舞伎やエビバディ我の血に飢え震えば甲骨咲かせよ花を浮世は
は切な咲かせよ花を浮世は切な舞台を焦がせ炎を燃やせ舞台を焦がせ炎を燃やせVoi kuinka upea puutarha. Ja kappas, kuka siellä on? Hei vain, minä olen Kohanen. Kuka? Olen Kohanen asustava ja käyn koulua. Kysyi. Anteeksi? Niin, sitä minä vain, että kuka kysyi. En ainakaan minä. No, onhan se kohteliasta esitellä itsensä. No esitteit se nytten. Nyt minä olen kuulolla. No, tuskin tiedän sitä juurikaan nyt. Toki tiedän kuka olin, kun heräsin tänä aamuna, mutta luulen muuttuneeni joksikuksi muuksi jo monta kertaa sen jälkeen. Mitä sinä tuolla tarkoitat? Sano suoraan. En oikein osaa sanoa sitä suoraan, siellä kaikki on mennyt tänään vähän vinoon. Ymmärrät varmaan. En ymmärrä. No, ehkä se ei tapahtunut vielä sinulle, mutta se päivä kun muutut koteloksi, ja niin tapahtuu vielä, ja sen jälkeen perhoseksi, niin eikö se mahtaisi tuntua hieman hassulta? Ei hiukkaakaan. No ehkä se ei sinusta tunnu siltä, mutta minä tiedän, että minusta se tuntuisi erittäin kummalliselta. Sinusta? Kuka sinä muka olet? Minusta sinun pitäisi kertoa, kuka sinä olet. Miksi? Hei, odota. Mulla on sulle tosi tärkeät asiaa. Mitä? Sä olet aivan malttamaton. Siinäkö kaikki? Ei, mutta sanoit muuttuneesi, etkös? Kyllä. Ja et ole tyytyväinen pituuteesi. No, oikeastaan en. Minkä kukkainen sitten haluaisit olla? No, ei sillä niin ole väliä. Enemmän haluaisin muuttua niin usein. Näetkös? En näe. Miksi et ole tyytyväinen tuon pituisena? No, haluaisin olla hieman pidempi, jos suinkin sopii. On kurjaa olla vain 168 senttinen. Kuules, se on oikein hyvä koko. En ole vain tottunut siihen, katsos. Kiire, apua, kiire. Kiire minne? Hei, odota vähän.痛みを燃えさせて溢れる液体で汚してよ全部足の先からずっと合わせたその神経はもう感触に溺れるからだ心を連れて指くわえた我慢の中欲してない理想いらない全てはいらない星気づいたやもうトライ満足なんてそこにいない目に見えるまで涙思い通りにできるライフ手にできるかはあなた次第隠したいなんかはしない誰よりも誇らしげにできるマインド世界の中確かなもの自分以外ばかり小さく立ってる場合じゃないいつだってノータイムオーライ上限値声エンジン電化でいっちゃえバンバンあるがままの思い出ダウンいいナビでいらない全てはいらない磨き上げてるじゃまらない無意味な世界のルールプライムだとしか言いようがない隠しているあなたのスタイル東にあるがままだいそこに生まれるのは期待外れなんかじゃないただきのスマイル「
Otatko viiniä? En näe missään viiniä. Ei sitä ole. No, siinä tapauksessa et ollut kovin kohtelias tarjotessasi sitä. Etkä sä ollut kauhean kohtelias istuessasi pöytään niinku kysymättä. Mä en tiennyt, että tää on sun pöytäs. Eikä tämä ole edes pöytä. Ja se on katsottu paljon useammalle kuin 3. Katso nyt. Hei, tiedätkö mitä yhteistä on korpilla ja kirjoituspöydällä? No nyt alkoi hauskanpito. Enköhän mä pysty tuon arvaamaan. Tarkoitatko, että pystyt keksimään vastauksen? Tismalleen. No, sit sun pitää varmaan sanoa, mitä sä tarkoitat. Niinhän minä tein. Ainakin mä tarkoitan, mitä mä sanon. Ja se on sama asia. Vai mitä? Ei lainkaan sama asia. Yhtä hyvin voisi väittää, että näen mitä syön on sama kuin syön mitä näen. Aivan yhtä hyvin voisit väittää, että saan se mitä haluan on sama asia kuin saan se mitä haluan. Niinpä. Aivan yhtä hyvin voisit väittää, että hengitän aina kun nukun on sama asia kuin nukun aina kun hengitän. No, sun kohdalla se onkin sama asia. Hei, haluatko hei nyt pois siitä. Oikeasti. Keksiä haluatko? Oi, mielelläni. Joo, et saa. Mitä? Mutta te sen sijaan. Mitä? Mä tykkään teidän naamoista, te saatte. Haluat keksiä? Mulle äsken just sanottiin, että oli epäkohteliasta istua pöytään kysymättä. Ja nyt mulle yhtäkkiä sanotaan, että siis Saatte lisää sitten tämän jälkeen. paraskin puhuja. Paljon, niitä on paljon. Tuleeko kiire? Mutta sinä sen sijaan et saa. Mitä? Niin, Joo, anteeksi. Mä löysin tämmösen. Niin, tosta mun paikalta. Aha. Niin, oot sä keksinyt jo vastauksen? Minä luovutan. Mikä on oikea vastaus? Ei aavistustakaan. Ei mullakaan. No, tiedättekö mitä eroa niillä on? Siis millä? No niillä korpilla ja kirjoituspöydillä. Ai niin, se juttu, joo. En mä tiedä. No, kuulkaas. Korppi on lintu ja kirjoituspöytä on huonekalu. Joo, aivan samaa mieltä, mutta sitä toista mä en kyllä halua jahdata. Kiire. Kreivittäjä kirja. Pitää viedä kirja. Hei, Toja, aina sulla on kiire jonnekin. Siis kahdet kyltitkin ja kaikki sun mukana. Toja, siis ei voi edes kutsuja pitää ilman, että tuolla on kiire johonkin. Siis sun pitäisi oppia säästää aikaa. Tai no, mä en tiedä tunneeko aikaa niin hyvin, että sä osaisit säästää sitä. Mut aika on kyllä aika mukava heppu. Anteeksi, mutta onko kaikki täällä yhtä hulluja kuin te? Suurin osa. Sinä myös. Minä? En minä ole hullu. Tai en ainakaan uskon niin. Hulluuden kyseenalaistaminen on hulluutta itsessään, mutta kaikki täällä onkin onneksi hulluja, niin et erotu joukosta. Ja jos jotain, niin nää kutsut on kyllä crazy. Itse sinä olet ihan crazy! Sä myös. La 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 la. Don't you think I'm so lazy 多分そうファインサウンド並べてるだけの人 Crash crash toss away Don't you think Don't you think In this world この頭にはおかげで419花火なんかな何か飲みたいな涙誰もが大体 CRAZY 一瞬の感情に Ride on Ride on Ride on Ride on 心は Nightfire 狂気の侍自分知らせたまま低く Ready to die あの日は昇りあなたの空真っ黒な空あらしく引きちぎってその場所で聞こえてくる鼓動の仕掛け
驚くのはまだこれからまだこれからあの街わびて時計の針大事の街だけだけしくいざ Raise your voice ほらすぐそこで始まり出す心の宴奏でるのは己の調べ唯一無二の己の調べNiin toi on hyvä. Mihin sulla olikaan niin kiire juuri äskettäin? Kreivittarelle pitää viedä kutsu. Kutsu? Kutsu minne? Krokettipeliin. Ai, krokettipeliin? Mutta eiköhän siellä ole kuninkaallisia. Voinko tulla mukaasi? En ole koskaan nähnyt ketään kuninkaallista. Okei, mutta nyt on jo kiire. Pitää mennä. Kutsu Punaisen kuningattaren krokettipeliin, olkaa hyvä. Oi kiitos kovasti. Minä olenkin harjoitellut jo lyöntejäni. Minuako sillä mailalla yrität tyrmätä, nainen? Voi anteeksi, Kisumiri. Otappa lankakerä tästä näin, juju. Oi kuinka kiva siinä kisuli. Oi, minä en tiennytkään, että kissat osaavat vilnistää. Kaikki kissat osaavat. Ja useimmat myös tekevät niin. Minä en kyllä tiedä yhtään kissaa, kuka osaisi ja kuka tekisi niin. Sinä et nyt tiedä mistään mitään. Ja se on totinen tosi. Jos kaikki pitävät huolen vain omista asioistaan, maailma pyörisi paljon nopeammin kuin nyt. Mikä ei välttämättä olisi hyvä asia, maapallo menee 24 tuntia pyörähtää kellon. Ja kerrasta poikki, siis pää poikki. Vai oliko se sittenkin 12? En ole varma, minä... Älä minulta kysy. Krokettipeli alkaa kohta ja minun täytyy mennä valmistautumaan. Toodaloo! Ai. No, nythän jo lähtikin. Kisu, hei. Minne minun pitäisi mennä täällä? No, se toki riippuu, että mihin sä haluat mennä. No, ei sillä ole minulle niin väliä. No, sittenhän se on se ja sama, että mihin suuntaan sä menet. No, kunhan vain pääsisin johonkin. No, kai sekin sitten sopii. Kunhan sä vaan kävelet tarpeeksi pitkään edelleen. Mutta minkälaista väkeä täällä liikkuu? Aivan hullua porukkaa täällä on. No, Joo, siis tosiaan. Meilläpäs asuu täällä. Ai. eikö tuo Me ei puhuta tosta. tienviettä ole jo kaatunut? No siis, meillähän asuu täällä hulluhatun tekijä. Siis, onks toi väärinpäin? Mä asun täällä suunnassa. Sano uudestaan. Se asuu vieläkin tuolla Ei, suunnassa. sano uudestaan. No, Sano. Nyt. vaikka takana. Ei kun täällä. Hän asuu tuolla maan alla. Seuraava. Sitten meillä asui. Asui? Maaniskuun rusakko nimeltä Miro. Asui? Miten niin asui? Millainen hän oli? Kävinkö hänelle jotain? Hän oli aivan hullu, ihan sekasi. En minä nyt hullujen luoksi halua mennä. Ei voi mitään. Sä oot täällä. Joten sehän vain tarkoittaa, että säkin oot aivan hullu. Mä oon hullu. Hän on hullu. Sä varmaan näet noin kaikki on hulluja. Kuka? Hän on hullu. Kuka? Sä oot hullu, me ollaan kaikki hulluja. Muuten sä et olis täällä. Okei. Mutta mistä sinä tiedät olevasi hullu? Pitkä tarina. Sähän tiedät koirat. Kauheita. Hehän siis murisevat, kun he eivät ole tyytyväisiä. He ovat vihaisia. Mutta he häilyttävät häntäänsä, kun he ovat iloisia. Minä taas murisen, kun olen iloinen ja heilutän häntääni, kun olen tyytyväinen. Siispä olen hullu. Minä ehkä kutsun sitä kehläämiseksi enkä murisemiseksi. Kutsu miksi ikinä vain haluat. Suomea kuuntele.
Mutta ootko sä menossa krokettipeliin tänään? Voi menisin mielelläni, mutta en valitettavasti saanut kutsua. No, sucks to be you, bye! Hei, odota. Missä ne juhlat edes pidetään? Hei! Tule, mennään tänne päin. Noniin. Nyt tämmönen trivia. Tykkäätkö sun kasvoista, sun nenästä ja sun huulista ja sun silmistä ja korvista? Ja sulla on kivat korvat itse asiassa. Tykkäätkö sun leuasta? Miten niin? Se on yksikin väärä liike ja on pääpointti! Ja no, niinhän siinä sitten aina käy. Ai, Punaisen kuningattaren luona? No, haluaisin sille tavata hänet. Siis, onks sä ihan seonnut? Ihan hullu kenties? No, olethan sinä itsekin hullu. Ai niin, joo. No, mä lähden sun kanssa. Samoin tää Irvikissa tässä. Mä en missään vaiheessa muista sanoneet, että mä tuun mukaan. Joo, Toija, piipahda säkin käymään meidän kanssa tuolla. Onko se ihan hyvä idea, kun hän on... Hän on... Sekaisin! No, haluan kuitenkin silti mielelläni tavata hänet. Anteeksi. No, sehän onnistuu vai onnistuuko? No, kyllä se onnistuu vähintään siinä kohtaa, kun me laitetaan se onnistumaan. Mutta tälleen nyt tässä nopeasti. Mä otan tästä viinistä rohkaisuryypyn, että uskallan tulla mukaan. Siis, oliko sitä viiniä vai ei? Ei sulle. Ahaa. Keitä te olette ja minne olette menossa? No siis, mehän emme ole ketään, emmekä ole menossa yhdessä yhtään minnekään. Lopeta se viisastelu tai katkon lopun hännästäsi. Kaikki muut minä valitettavasti tunnen, mutta kuka sinä lyhytjalkainen siinä oot? Olen Kohanen Asussava-Hedla. Kaito. Mutta mitä te täällä kuljette? Kutsu. Mikä ihmeen kutsu?
kutsujaisiin tietenkin. Kreivittarelta kutsu. Kreivittarelle. Punaisen kuningattarellehan se oli. Totta. No, kuitenkin. Joo, siis mehän tosiaan saatiin kutsut. Ei otettu niin kuin sieltä laukusta niitä. Me saatiin ne ihan reilusti. Paitsi, Toi ei saanut. niitä ei saanut. No minäpä saatan teidät kuningattareni luokse. Ei tarvi, me ostaa itekin. Sallikaa minun. Ette te muuta minun päivääni sillä, että saatan teidät, vaan jos muuttaisitte, niin en tarjoaisi apua, joten mennään. Egoisti. Hei, Kohane, tiedätkö? Ei, en tiedä mitä yhteistä on korvilla ja kiitospöydällä. Kiitos ja hei hei. Mä meinasin, että mitä se egoist meinaa. No itse asiassa en tiedä. Ahaa. Psst. Akito. Mitä se egoist meinaa? Joo, toi selvensi selvästi asiaa. Joo. Miksei kukaan tykkää punaisesta kuningattaresta? Hän on totaalinen diktaattori, kylmäverinen päiden katkoja. Päiden katkoja? Niin, hän tosiaan vain huutaa. Ja niin tapahtuu. Niin kuin aina, totta kai. Kuinka julmaa? Joo, eikä hän ole oikein punaista kuningasta kohtaan lojaali. Mitä tarkoitat? No siis hänen henkilökohtainen vartijansa Kaito. Tuossa noin. Sanotaan, että heillä on salasuhde. Jep, ja jos siitä mainitsee jotain, niin se on sitten, että
Oho. Voitteko kertoa lisää? Joki. Niin, että semmoista. Tuopa järkyttävää. Miksi kaikki on täällä niin kummallista ja outoa? Eikö sen periaatteessa sit niinku pitäisi olla normaali, jos se pätee kaikkiin? Niin, mutta älä sekoita minua enempää. Sekoita. Missä mä oon kuullut ton ennen? Sekoita! Vatkaa. Muista vatkata vai? Mikäköhän se oli? No, ei sillä ole hällä väliä. Kumminkin pitää muistaa valitettavasti, että viimeinen käyttöpäivä on 15.11. Mutta niin, oliko siinä muuta? No, totta kai siis suositus aina ja kaikki muu sillä tavalla. Vai mitä? Mitä ihmettä sinä selität? Akito taisi saada siitä Kreivittären krokettimailasta aika kovaa päähän. Siis tossa on tommonen pikku kuhmu. Ai niin, mailat. Tule, ihmistyttö, haetaan mailat. Ihmistyttö? Mitä?
船立った段に消し済みになっちゃうよ雨が降ったその雨が地上に落ちることはなかった私の熱へ全て情が差したKappaskohan ne se siinä tulemuru pelaamaan kanssani? Toki. Peli poikki! Mitä luulette tekevänne? Anteeksi suuresti tästä teidän majesteettinne. Peli poikki! Pää poikki! Mitä tarkoitat, majesteetti? Hän tuli minun juhliini, otti minun mailani ja aloittaa pelin ilman minua! Anteeksi, tää on kyllä väärin käsitys teidän majesteettinne. Nyt ei selitykset riitä. Todistaja numero 1 esille. Niin mitä piti todistaa? Mitä tiedät? En mitään. Turha. Seuraava todistaja. No siis, mä todistan... Mitäsköhän mä todistan? Mä todistan, että mä en ollut todistamassa mitään todistettavaa. Narriako esität? Missä onkaan narri? Narri, hassu Harri esiin. Hän taitaa tarkoittaa ehkä sinua. Ai jaa vai? Tässä on semmoinen pikku juttu, että mä oon siis hatuntekijä. Kato, hattu. En oo narri. Naurata minua, tai sinultakin on pian pää poikki. Joo, siis tietenkin aivan heti. Minkäs mä nyt... Mitä yhteistä on Cyberstarolla ja kirjoituspöydällä? No. Molemmat on yhtä hiljaisia keskustelukumppaneita. Pää. Ei, oota, hei. Mulla on sulle laulu. Ja vitsi. Okei, no laulu menee näin. Musta tuntuu, että osaat tätä. Pää, olkapää, peppu, polvet vapaat. Pää irtos kuninkaan takia tippu tonne jonnekin varmaan. Yritätkö päästä jonnekin esiintymään tällä? No, reveihin yritin hakea, mutta... Eikö napannut? Yritä uudestaan. No, mulla on vielä vitsi. Mitä yhteistä on blenderillä ja punaisella kuningattarella? Molemmat saa mut pää poikki. Teetkö pilkkaa minusta? Pää poikki! Ei, en tietenkään. Siis sä ymmärsit väärin. Kohane ja sä hoidat tän. Odottakaa. Jos ymmärrän oikein, niin eikö täällä pitäisi olla myös kuningas? Eikö hänen pitäisi saada sanoa mielipiteensä tähän? On täällä joo, mutta se on aika pieni ja hiljainen. Tuohan on pingviini! Sanotko miestäni pingviiniksi? Sulta on kuule näköhermo revitty poikkinainen. Tuo on aivan selvästi pingviini. Kuka sinä pikkutyttö luulet olevasi? Olenkohan ne asusava? No neiti, kohane asusava. Miksi luulet puhuvasi tuolla tapaa kuningattarelle? Eihän tämä edes pitäisi kutsua kuningattariksi. Hän on totainen egoisti, niin kuin sinäkin.
siniseltä!じゃなんか辛いことあったんか俺両手で話したくない力になるぜ一体どんなことがあったそれはひでえ話でちょうだいこれをやるから元気だしな金ならまた今度がいいさシャピシャピシャピシャピシャピハッピーキャピハッピーハッピーハッピーキャピメンミメンミマンミ眠らない夜のチャイナタウンそのすべてガンナはバンビー老若男女問わずお客使い終わったら捨てりゃいい今夜も来たのかい僕に召したかい何もこれくらい払えないのかいならばしょうがない君にぴったりの仕事があるからこっちについてきなこっちについてきなこっちについてきなこっちについてきなこっちについてきな焼かれた酒場が剥がれた女しゃがれた看板掲げたオーナーたかだかナイフで刺されたようじゃ鼻からあいつの思惑通りだ気狂ってる目散歩中ちゆるっと前納得精進とヒントを咲かせた果ても真の真を奏でたまえ黙れ縛れ黙れや殴れ殴れ殴れや縛れ縛れ縛れやバラせバラせバラせやバラせバラせバラせやバラせバラせバラせや今夜のはどうだいお気に召したかい打球はこれくらい生きてればお客死んでれば所在果てなく無駄なくこのかすビジネスどっちを向いてんだどっちを向いてんだどっちを向いてんだどっちを向いてんだどっちを向いてんだやうまとめてるその長者俺で余計に話してくんないTästä tilasta ei poistu kukaan! Ainakaan pään kanssa. Saisinko katsoa vähän krokettimailaa? Joo, niin mä vähän arvelinkin. Mitä? Maila on kastunut ja se on sen takia vähän tämmönen ruusunpuun värinen. Se kuuluu oikeesti neiti Lukalle. Näytäpäs vähän. No, siis on toikin logiikka ihan hyvä, mutta on tässä kyllä nimikirjaimetkin. Et mennään toki vaikeamman kautta, jos siltä tuntuu. Rouva Meiko, nyt sinun on pakko päästä neiti Luka kaikista syytteistä. Selvä. Ei keltään päätä poikki vielä. No, kun tuo saatiin selvitettyä, Meiko, ottaisitko matsia minua vastaan? Selvä. Mutta jos voitat, sulta on kuule pää. Rauhoitu rakkaani, ei kukaan sua voita sun kauneutta ja upeutta ja sitä rataa. Haluatko mennä mukaan teelle Shirasin luokse? No siis, joo, kai. Paikka. Ei mun mitään tekemistä. No totta kai, mehän sitten mennään. Hei, miten te pääsitte mulle sisälle? 3D-printeri on tässä aikakaudella keksitty, joten kun sä nukuit siellä kellarissa sun pienessä keossa, niin mä kävin sun luona. No, ehkä mä tuun kohta hetki pieni tai suuri. Hetki voi olla sen kokoinen kuin itse haluaa. Nyt kun tuo on hoidettu,
haluaisin mieluusti päästä takaisin. Ann, tiedätkö sinä, miten päästään takaisin täältä? Ehkä en. Miksi et kysy heiltä? Mitä tarkoitat heiltä? Eikö susta koskaan tunnu siltä, kun sä oisit Malmisalin lavalla seisomassa ja täällä on yleisö täynnä ihmisiä tuijottamassa sua ja nämä kaikki muut täällä on vaan toisia näyttelijöitä. Et tuleeko sulla koskaan semmoinen fiilis? Oikeastaan ei tule. No ei sitten. No mikset sä kokeile sitä, mikä toi sut tänne? Jos musta on oikein, niin menin vain nukkumaan. No kohane, ehkä nytten on sitten aika herätä.頭で分かっては嘆いた転がってく様子を笑った寂しいとか愛とか分かんない人間の形は投げ出したんだ抱えきれない言葉だらけの存在証明よこの小さな箱から出らんない気づいたら最後逃げ出したい僕ら全員演じていたんだエンドロールに向かって行くんださみんな必死に役を演じて傍観者なんていないのさ私なんてないのどこにだっていないのずっと僕は何者にもなれないで僕ら今さ食らい合って延長線され出してねえ淡い愛想彼らが四国の愛想をドラマチックな展開をどっか期待してんだろう君も Yes Yes You know me 采配はそこにあんだへっしょその想いもその心打ち抜いてさまだ見抜いと引いて黒幕のディブシスその目に映るのはKohane herätys! Mitä ihmettä? Hetki, taisin päästä takaisin. Kiitos, Ann. Ann? Ai. Isä, taisin nukahtaa. Mitä meillä on tänään ruokana? No, ole hyvä Kohane, vaikka eihän tämä nyt mikään uni ollut. Ei ajan konseptia ole unissa. Nyt tiedetäänkin. Sitä paitsi, tämä ei ollut mikään uni, vaan Cyberstar on Kohanen ihmemaassa live. Kiitos niin paljon kaikki, kun te olette tullut katsomaan. Sitten ennen kuin mä esittelen nämä, niin kiitos aivan suuresti Nesumikonille, kun me saatiin tämä mahdollisuus esittää tämä projekti täällä. Kiitos tekniikalle, te olette olleet upeita. Antakaa niille aplodit. Joo, ja tosiaan vielä kerran kiitos teille kaikille, kun te olette tullut katsomaan tätä. Ja no, eiköhän nyt ole aika esitellä nämä meidän. Meikon roolissa on Sukkaa. Ja ilmeisesti myös Kaiton roolissa on Hisu. Lukan roolissa on Tinka tai Tona. Sitten Toijan roolissa meillä on Hertta. Akiton roolissa Neo. Kohanen roolissa Beta. Sitten tietenkin tärkein, punainen kuningas, Bloob. Ja no, meikä on Mikso. Joo, vielä kerran kiitos niin paljon, kun te olette tullut katsomaan tätä liveä. Jos otitte videoita, kuvia, mitä ikinä saatoitte ottaa, niin laittakaa meille
Instagramissa @cyberstar. Ja potentiaalisesti nähdään seuraavan kerran, kun on toi, mikä se oli se viimeinen käyttöpäivä? Milloin se oli? 15.11. Mitäköhän silloin? Mutta joo, kiitos kun tulitte katsomaan.